Che adesso moi! Oletko kenties ostanut joskus Siina ja Taikaradio orkesteri konsertin jälkeen meiltä kasvupilliä? Ja nyt se ei enää toimi. Niin kuin mun pilli ei toimi. Mut ei hätää. Se nimittäin pystyy korjaamaan. Tässä päällä on tää ääniaukko. Ja sen ääniaukon alla on se ohut paperi, joka värähtelyllään tuottaa se hauskan äänen. No nyt se paperi on jostain syystä mennyt rikki. Siellä on joko reikä, tai se on kastunut, tai sit se on vaan huonosti paikoilla. No, vaihtamalla paperin, niin pillikin saadaan kuntoon. Hei, nyt mä näytän sulle, miten tämän paperin pystyy vaihtamaan. Aikuinen saa kovilla sormi. Otteillaan se kyllä tämän korkin pois, mutta mä tarvitsen vähän apuvälinettä. Esimerkiksi tämmönen puulasta varsi, mikä eteen naarmua tai mikä tahansa työväline. No niin, kaametaan sitten tää korkki tuolta. Auki, se on aika tiukassa, noin. Eli korkki otetaan irti ja sitten sieltä se jottunut paperi. Näin. Ja tähän paperiin. Siihen toimii ja käy vaikkapa silkkipaperi tai voipaperi tai leidinpaperi. Sitä ihan varmasti löytyy teiltä keittiöstä. No ei muuta kuin sitten leikataan tätä rullasta uusi ehjä paperin pala. Sopivan kokoinen juuri tuohon ääniaukkoon sopivaksi. Näin. Tosta otetaan paperi. Pistetään se tänne ääniaukon päälle. Noin, ja sitten korkki hyvin kiinni. Painetaan se oikein tiukkaan, että menee pohjaan asti. Ja sit pitäis pillin taas toimia. Toivotaan, että sinäkin saat pillisi taas kuntoon. Moi moi!